No niin. Suurvirautujen iltana tässä on syöty maha täyteen keittoa, mutta kun ei vielä malta lopettaa, niin päätettiin käydä tekemään loimurauta. Siellä mestari Karpaasi vääntää just puut nauloilla kiinni. Tuolta onneksi metästä ystävällisesti löytyneisiin lautoihin näitä rautufileitä ja anturi on hengessä mukana opastaen tuttuun tapaa. Masa taitaa harkita jo tiskaamaan käymistä. Nuotio on tossa valmiina, odottaa vaan tulitikkua alle. Ja tässä on odotukset aika kovat. Palataan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin siinä vaiheessa, kun alkaa olemaan kala kypsää. Osio vaikenee, mutta vain hetkeksi. No niin, homma on edennyt vähän eteenpäin. Lohet on siinä tulen loimussa, ehkä vähän liiakin loimussa, mutta katsotaan nyt. Tässä vaiheessa näyttää aika hyvältä. Tuo oli kyllä hyvä juttu tää loimulohi, että kehtäisitte tehdä sen. Hyvä Timo. Mä tiesin, että se on hyvä, mutta joku sen niinku kehtaa tehdä, niin on kyllä hyvä. Se on karpas ja voisi tehdä mitä vaan. Kari teki loimulohet ja ton verran nyt on jäljellä yhdestä jättiraudusta ja kohta ei ole sitäkään, että kyllä kelpas ja hyvin maistui. Niin kuuluu kuin tyytyväistä mässytystä. No vähän kuuluu höpötystäkin. Loistavaa. Bravo Missimo. Muy bien. Muy bien. Tää on niinku, Kyllä kela. tää on niinku viimeisen päällä tää kalaa. Tää on niinku just. Miten pitää olla kalaa tehdä? Niin, mutta raapasinpa ja ota siitä. No mehän ottanut. Koko ajan vaan raapasin sitä. Tää on niinku kohdalla. No onhan mie ottanut sitä vaikka kuinka paljon. Näihin tunnelmiin.